Terve. Mä kuulin tänään harmikseni yhdeltä meidän asiakkaalta, että erää meidän kilpailijamyyntihenkilöt olisi puhunut, ettei Pyhännet tuu kuitenkaan keiteleelle rakentamaan ja sen takia se liittymä kannattaa heiltä tilata. Tuo tietysti harmittaa ensinnäkin siksi, että se ei ole totta ollenkaan ja toiseksi siksi, että ei me kyllä Pyhänetillä olla annettu mitään semmoista perustetta tuommoisille väittämille. Meillähän alun perin oli tarkoitus, että rakentaminen pääsisi alkuun jo kesäkuussa, mutta täysin meistä Pyhänetistä riippumattomista syistä se rakentamisen aloitus viivästyi pahasti. Meillä ei ole kuitenkaan tapana mustamaalata ketään ja sen takia me ei olla paljon pahemmin huudeltu niistä viivästyksistä. Positiivista kuitenkin on se, että rakentaminen on nyt alkanut Keiteleellä ja erityisesti mua ilahduttaa se, että niin moni keiteleläinen on viime viikkoina tilannut valokuituliittymän 100% kotimaiselta, 100% kotimaisesti rahoitetulta Pyhännetiltä. Mä uskon kanssa, että aika moni semmonen henkilö, joka on nyt tilannut toiselta operaattorilta liittymän, niin miettii, että mitä hän tässä tekisi ja mikä on fiksuinta. Senkin takia, että muilla toimijoilla tai ylipäätään niin kuin valokuitutoimijoilla Suomessa aika monesti on laitettu isot sopimussakot sille liittymän perumiselle. Meillä Pyhännetillä, niin kuin mä aikaisemminkin sanonut, niin meillähän ei ole mitään tämmöisiä sopimussakkoja, vaan se liittymätilauksen voi perua aika pitkälle ihan vielä niin kuin toimituksen ennen sitä toimitusta. Ja kun me ollaan tämmöinen yhtiö, kun me ollaan, niin me halutaan kuitenkin auttaa myös näitä ihmisiä, jotka tämän asian kanssa tuskailee. Kun se on ihan totta, että jos se valokuituyhteyden varmuilla haluaa saada, niin se kannattaa tilata ennen kuin se Pyhännetin kaivinkone on siitä ajanut ohi. Sen vuoksi mä nyt lupaan, että jos olet tilannut valokuituliittymän joltakin toiselta operaattorilta, niin sä voit ihan hyvin tilata Pyhännetin liittymän ihan ilman mitään sakkojen pelkoa. Kun me tehdään se liittymä teille valmiiksi, saatat sen meidän liittymän ihan normaalisti käyttöön. Ja jos sattuukin niin, että sitten toinen toimija rakentaa just sinne sun kotiin toisen valokuituliittymän, niin se meidän valokuituliittymä voi laittaa hyllylle, vaikka se meidän määräaikaisuus olisi vielä voimassa. Eli laitetaan se meidän liittymä hyllylle, annetaan sen toisen operaattorin määräajan juosta ja sitten palautetaan se liittymä siltä hyllyltä käyttöön siksi meidän määräajaksi. Sen jälkeen sä voit sitten valita, että kumman operaattorin palveluita haluat käyttää. Ja sillä lailla vältytään toisen operaattorin sakoilta. Eli lopputuloksena on se, että sä et missään vaiheessa joudu maksamaan sakkoja, etkä joudu missään vaiheessa maksamaan kahdesta liittymästä. Tälleen me ajateltiin, että tämmöisen pattitilanteen voisi ratkaista. Meille tulee myös tosi paljon kysymyksiä siitä, että mitä tapahtuu sitten, kun se meidän määräaikaisuus loppuu, mitä sille hinnalle tapahtuu. Meillähän ei ole mitään suunnitelmaa hintojen nostamiseksi, mutta sen vakuudeksi me ollaan nyt päätetty luvata ihan siinä sopimuksella, että ne meidän ilmoittamat hinnat ei nouse ainakaan 4 vuoteen. Eli ne hinnat, mitä meillä nyt mainoksessa lukee, ne tulee olemaan meidän hinnat seuraavat 4 vuotta. Ei meillä sen 4 vuoden jälkeenkään ole mitään suunnitelmia nostaa hintoja, mutta tulevaisuuteen on vaikea nähdä. Me vähän pyöriteltiin, että mitä me uskalletaan luvata. Niin todettiin, että se 4 vuotta me nyt ainakin uskalletaan ennustaa, mutta on todennäköistä, että se hinta pysyy samana sen 4 vuoden jälkeenkin. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että määräaikainen sopimus on voimassa 2 vuotta, mutta meidän lupaamat hinnat on 4 vuotta, jatkuu se sopimus sitten tai ei. Joku varmaan miettii, että mikä koira tässä on haudattuna ja oikein vastaus on, että ei mikään. Me Pyhännetillä vaan ajatellaan, että sellaista asiaa, mistä suomalaiset on riippuvaisia nyt tai tulevaisuudessa, ei saisi päästää ulkomaisten sijoittajien omistukseen. Ihan siitä syystä, että ennemmin tai myöhemmin ja valitettavasti yleensä ennemmin siinä käy niin, että se sijoittaja haluaa maksimoida voittonsa, mikä tarkoittaa valitettavasti sitä, että palvelulaatu heikkenee ja hinnat nousee. Ja me halutaan, että suomalainen kriittinen infrastruktuuri pysyy suomalaisessa omistuksessa ja me ollaan valmiita menemään päätyyn asti, että se pysyisi. Toivottavasti tämä viesti helpottaa vaikean asian kanssa painivia.
meidän kanssa uskaltaa tehdä sopimuksia ilman mitään huolia. Ja jos joku vielä askarruttaa, niin mulle voi aina soittaa. Varmaan löydetään sellainen ratkaisu, että ei tarvi murehtia. Mutta on ihan lapsesta asti opetettu siihen, että tehdään se mitä luvataan. Ja kaikki mitä mä tässä nyt lupasin, tulee teille ihan postitse kotiin, että teille jää mustaa valkoiselle siitä, mitä mä oon tässä luvannut. Ja tosiaan ne asiat, mistä puhuin, niin ne tulee ihan sitten niihin sopimuspapereihin. Että ei tarvitse edes luottaa siihen, kun sanoo näin juhlallisesti, että jos sanani syön, niin mörökölli minut vieköön.